vahvan mielikuvan ja ollaan vahvan todellisuuden ääressä. Meillä on toisaalta identiteettitaso, meillä on toisaalta tämä luonnonsuojeluperinne ja meillä on toisaalta sitten se käytännön osaaminen, tieteellinen, koulutuksellinen osaaminen, jolla pystytään tätä luontotasoa viemään globaalille tasolle. Ja käytiin aika paljon keskustelua Kiinan vesiongelmista, että miten tämä voitaisiin. Meillä on osaaminen, meillä on vesi. Kiinassa ei ole, on kova pula, että miten tästä saataisiin jalostettua sitä osaamista. No sitten nousi tämä järvien puhdistamiskuvio, joka tietysti vastasi silloin ajankohtaiseen teemaan, tai ympäristöongelmien ratkaiseminen, jälleen osaaminen, todellisuus, miten viedään tämä paketti maailmalle. Ja erityisen tärkeä oli tämmöinen meille itsestäänselvä asia kuin jokamiehen oikeudet, että he ihan oikeasti voi mennä poimimaan mustikoita ja sieniä. Tuosta noin, tuonne noin. Tämähän on mieletön asia, miten tämän kaltainen meille itsestäänselvä asia on jalostettavissa.